Siis mitä hemmettiä? Nyt sen lisäksi, että mulla ei ole käsivarsia, niin mulla ei ole hiuksiakaan. Mitä? Missä mun hiukset on? Miks mä aloitan vankilasta? Tai siis vankilan ulkopuolellahan mä oon, mutta mitä hemmettiä mä täällä teen? Mitä vittua? Oh my god, mihin mun kaikki ruumiin... Kaikki katoaa. Huulipuna on sentään pysynyt. Yeah. Ai! Auto, pysähdy. Mitä hän teet? Ai, ilman paitaa. Tää. Ups! Pari. Ei vittu. Vittu, mä haluun vankua lisää. Mä en osaa elää vapaudessa. Hei, Martin, mitä sä täällä teet? Mä oon nyt ihan väärällä puolella. Oi, siinä on prätkä! What? Kuka halutaa pudota aseesi? Mitä ihmettä? Ai. Ei mitään. Mitä te yritätte? Tulkaa tänne. Päästä homma. Oh my god! Älä ammu nuo! Mitä? Ai! Mitä? Bye.